Suomen kielen johtimet. Johdin in. Johdin on liite, jonka avulla muodostetaan uusia sanoja, eli johdoksia. Tässä videossa tutustumme johtimeen in. Johdin in liitetään verbeihin ja saadaan substantiivit, jotka kuuluvat in-sanatyyppiin. Sellaiset sanat ovat välineen nimiä. Katsotaan esimerkkejä. Avata, avain, avaimet. Puhella, puhelin, puhelimet. Luistaa, luistin, luistimet. Laskea, laskin, laskimet. Pakastaa, pakastin, pakastimet. Kantasanana on usein verbi. Ensin tehdään minä-muoto. Otetaan n pois. Jos vartalon lopussa on a, ä, i tai e, se katoaa johtimen edeltä. Katsotaan esimerkkejä. Pyyhkiä. Minä pyyhin. Pyyhin. Vatkata. Minä vatkaan. Vatkain. Vatkaimet. Keittää. Minä keitän. Keitin. Keittimet. Soittaa. Minä soitan. Soitin. Soittimet. Välineen nimiä tehdään myös sanaliitoista. Keittää kahvia, kahvin keitin. Pyyhkiä auton tuulilasia, tuulilasin pyyhkimet. Paahtaa leipää, leivän paahdin. Kokeile muodostaa sanoja itse. Mikä heijastaa? Mikä hälyttää? Mikä pakastaa? Mikä teroittaa? Mikä vahvistaa? Mikä heijastaa? Heijastin. Mikä hälyttää? Hälytin. Mikä pakastaa? Pakastin. Mikä teroittaa? Teroitin. Mikä vahvistaa? Vahvistin. Katso lisää muista johtimista seuraavista videoista. Muista liittyä kanavan jäseneksi.